Kakkosrundi on playlle päivä. En pysy kaavaamaan nimenomaan onkin droovilla. No, käsi on taas vähän tämmönen heikompi, mutta se on kaksi droppia ja poistu johonkin lentyriin, niin kyllä mä tämän pidän. Tähänkö te ei niinkään kovin montaa ländiä saa nostaa putkeen? Niin, tuo on ihan hyvä. Mäkin löytyy sitten vitosvuorolle play. No eikä vastakaan, eikä sitten tee mitään. Mitä nyt olet tehnyt sitten? Tässä tulee aika iso blokkeri sitten, koska tässä on, tää saa myös triggeri. Tai tätä triggeriä ei myöskään joku kuolee, mutta varmaan ensin tarjotaan tradeja ja sitten defangetään se. Jos ei trade kelpaa, niin kuin ei varmaan kelpaakaan. Mä viitin ottaa tästä riskiä, että mä etän tämän vaan blokkaamaan, jos sen toi poistaa. Tai pelaanko jönnin tuohon noin. Plus nyt kun nostu toinen defangi vielä, niin sitten löytyy sitten toinenkin vastaava, jos sieltä tulee jotain pahempaa. Intimidate heppu. Joo, mä voin ton kerrataan läpi ja pelata nyt ton Geist Trappersin. Mä voin mennä helposti ottaa parikin kertaa läpi. Mä oon bondata ja sillä on hirveesti väliä, kun mua en tuolla Reachillä varmaan RG:tä vastaan tee mitään. Ja mulla ei oo tässä mitään Joint Assaultia eikä Flowerin. Lamperinottajakaan. No niin, Druid Familiar. On aika hyvä kortti. Mitä se nyt menee? Mitä pistäisi nyt huonosti nämä pelit? Toinen nimittäin mun hyökkäys on pysähtynyt tuohon ihan suoraan. Ja joo, ja toki pelata defangit tuohon. Siellä on sitten aika isoja blokkereita, että tarvitsen se jonkun Restoration Angelin sieltä oikeesti tekemään niinku jotain damagekin kaverille. Tai defangin tosiaankaan ei oo mikään pasifismi, että on huono kortti ja se nyt sinänsä on tässä tilanteessa toki. No parhaaltaan, tai silloin kun itse pelataan GBtä, niin se on paras jotain lentureita vastaan ja silloin kun pelataan sitä lenturipakkaa itse, niin silloin on ihan mukava noita maa-äijä sulkea, mutta tässä maa-äijä mirrorissa se on kyllä huonoimmillaan. No, tää on melkoinen stalli tässä. Kaverilla on 4 korttia ja mulla on 0 korttia käytännössä, kun on Forest ei enää tee mitään.
Ei nyt ole kovin jännäkään metään näin. Et kun tuolla joku instantti niin, tai poisto, niin sitten rupeaa kyllä helisemään täällä aika paljon. En näköjään silläkään. Nyt ei kannata solpoilta, koska mä tajusin, että mä oon itsellekin Force Mage ja sitten se Druid Familiar. Mä haluan, että mulla on bondaamattomia kavereita täällä, että ne jöndet saadaan toimimaan. Mutta joo, mitähän mä olin sanomassa. En enää muista. Varmaan jotain semmoista, että... Mä en kyllä muista. Otetaan nyt kumpi nostaa ratkaisun tähän tilanteeseen. Sillä on 3 käsikorttia, että mä en tiedä, että onko nekin sitten kaikki ländejä vai... Onko se sitten jotain... Tähän sitten voisi olla... Semmoisia, mitä se pihtaa. Jos se voi kuin jönde, niin sekin olisi aika hyvä kyllä tässä tilanteessa. Että kyllä varmaan kannattaisi hyökätä. Ja se pystyy jotenkin tästä nyt taiko jotenkin itselleen edullisen tilanteen kyllä. Joo, se kuoli. Noin saa counterin. Mä tarvitsen käydä sen lenturin tähän näin, että voin lähteä hyökkäille, koska ei kyllä, mä en maa eilen tästä kyllä pysty ihan helposti ajan voittaa. Tietenkin se Druid Familiar ja sitten se 6-6 Trampler Aremias. Nämä vois olla ihan ok ja... No en tiedä kyllä. Nyt sillä on sitten 2 käsikorttia enää ja... Aivan tääkin on tässä pakassa. Onko mä ponnitan nää keskenään? En mä usko, kun ei sit oo vielä mitään hyötyä. Mä haluan hyökätä noita päin tälle Pathbreakerille. Mä otan mieluummin Druid Familiar, että mä saan tästä sitten 8-6 Tramplen. Jos mä olen sitten 8-6 Trample, niin siltikin se voisi vielä blokata vaan Borderland Rangerille ja Trusted Force Magelle. Mutta ei se mitään, mun jäisi se familiari sitten. Tuossa tulee jonkun verran päähän. Ei paljon. 4. Silloin kuitenkin se on 5 hyökkää, jotka tekee damakkeen. Mutta ei se vielä näitä päin pystyy ajakkoja niille, jos ei sillä ole mitään trikkiä kädessä. Righteous Blow. Toi voi olla sitten hyvä jossain vaiheessa, mutta jos mä hyökkäsin tälle Pathbreakerille, niin mitä se nyt käytännössä tapahtuisi? Joo. Onko se semmoista blokkia, mikä olisi? Siis pahin mun kannalta olisi, että se blokkaa näillä 2 sen. Mutta tekisikö se semmoista blokkia? Voi käyt reidituva familiariin. Niin näitä se ei voi laittaa blokkaamaan, koska sitten tulee se seuraa, tai siis se ei tiedä sitä itse, mutta se Righteous Blow olisi sitten aika hyvä. Tietysti se tyyden pistää Borderland Rangeria, että tämä Malcontent sen, niin sehän olisi tosi hyvä juttu mun kannalta, mutta ei se mua oikeastaan haittaa, jos enää molemmat käyttää siihen, niin mä olisin hyökkäänyt tälle Pathbreakerille. Se nyt kuitenkin pääsee läpi vielä tuosta näistä isoista meistä, näin ei voi blokata sitä. Mä toivon, että se blokkaa niinku... Okei. Okay. Selkeä tossa oli. Mä saan. Mä saan vähän isommaks tonne. En nyt saanut sitä yhtä pistettä tramplattua tässä näin, mutta... Ei se haittaa. Mä olisin voinut pontita noin tosta nimittäin. No niin, ja se sai tosiaan... Nyt mä vasta tajusin. Sillä oli tämä oli pondattu sen kanssa. Sain nyt tässä uuden... Soulbondi aikaiseksi tuolla. No joo. Ei maahan mitä. Eli tämähän nyt rupeaa sitten kasvaa. Se on vähän hankalampi juttu. Joo. Onko nyt hyvä pitää tuolla? Se blokkaa varmaan tuolla ja toi kasvaa. Ehkä se ei vielä haittaa. Mä haittaako? Vaikea sanoa.
Onko mä se tietysti, että jos sä vaikka blokkaat tuolla Malcontent silleen Borderland Rangerillä, niin sen sitten käy kuitenkin niin, että tää saa 2 counteria lisää, ja se on sitten jo 6-6. Ehkä mun pitää ottaa vasta lentoria. Vaikuttaisi nyt siltä kuitenkin. En bondaa edelleenkään. No, eikä tässä nyt joutuu, kun se saatu tämä jo kasvaa, niin mä en pysty oikein. Jos taas olla 6-6 ja se hyökkää, niin mitä mä teen sille? Blokkaan niillä molemmilla kai strappersillä. No, ehkä niin olisi voinut tehdä, mutta vähän turhan riski ehkä kuitenkin. No, toi nyt ainakin rupeaa laputtaa mulle. Ei tarvitse bondata. Eli nyt mun kreaturin osat on aika paljon parempia tästä lähin. No ei kaverikaan mitään relevanttia sitä näköjään nostele. Joo, ei tota hyödytä mitenkään pihtailla. Saman tien lappu sieltä vaan. Eikä noin hyödytä mitään. Eli käytännössä mä nyt Restoration Angeliin tässä koitan päästä. Tai sitten tuohon Druid Familiariin myös. Voisin tulla päät Breakerille sitten ajaa. 86 tramplena. Toi ei tule tekemään mitään. Okei, toi oli ihan hauska. Nosto sitten toi noin, eli mä pystyn tekemään nyt niin, että mä annan protectionin. Kummalta tässä mun kannattaa antaa? Vihreältä vai punaiselta? Jos mun on punaiselta, niin sitten. Sitten varmaan, jos mä Pathbreakerillä annan siis punaiselta protectionin, niin sitten se blokkaa varmaan Borderland Rangerille ja Trusted Force Magella tradeaa. Ja sitten tää nousee 6-6, mutta se ei enää oikeastaan haittaa, kun on tää regeneraattori. Ja jos mä annan vihreältä protectionin, niin se todennäköisesti vaan jumppaa tällä. Jumppaan sitten vaan sillä. Jollakin toi on se 5-5. Ehkä se on parempi päästä sitä eroon. Luultavastikin. Plus mähän tästä nyt saa vielä kortinkin. Sitä käytetään triggerit niin, että mä saan ensin nostaa kortin ja sitten vasta päättää, että miltä väriltä annetaan protectioni. Eli tuo menee pohjalle. Noin soulboardit voi laittaa tuohon noin ja sitten. Kortti oli puresti. En halua riitsiä, mutta haluanko mä sitten tramplen? Yes. Ja protectioni annetaan. Annetaan nyt sitten vihreältä. Ehkä kuitenkin. Joo, annetaan vihreiltä. Noin. Ei. Miksei se tee mitään? Okei. Mitään ei tapahdu. Täällä on tää grafiikka jotenkin heittää hassusti. Jotenkään missään se olevinaan se.
Tämmönen. Mä muuten varmaan tää käynnistää mode uudestaan. Mä en tajua, mä en saa annettua protectionia, mun kello vaan juoksee tossa. Ja mä pausitan siksi aika. No niin, koitetaan nyt sitten. Mikä viiva tohon nyt tuli? Vihreät. Nyt onnistu. Mitäs mä olin tekemässä? Hyökkäämässä tietenkin tällä. Tuolla on ajetaan ja oikeastaan muilla viitti hyökätä jotenkaan. Siitä vaan. Nyt tää ruutu meni ihan omituiseksi. Se ei blokannu millään. Tähän tää ruutu oikein tässä kikkailee. Onko tää mun nauhoituksesta vai mistä johtuva kukailu? Mä kikkailin jotain, mä sain näköjään tämän grafiikan pelaamaan. No joo. Trumpin valiant. Sori, nyt meni vähän ihmeellisesti meni tätä aikaa. Tuohon grafiikat bugittaa täällä näin. Ei tarvitse solpua niitä, mutta tää oli ihan hyvä tää commanderi, koska nyt enhän se tarkoittaa sitä, että mä voin... Jaha. Voin nyt sitten miettiä, että voin tehdä semmoista hyökkäystä, että mä annan kaikille äijille aika paljon lisää tota poveria. Mä kyllä haluan tämän Holgastin siihen hyökkäykseen mukaan. Eli mä pelaan sen nytten. Protektori. Joo, saadaan ihan hyvä ensi vuoro aikaiseksi. Katsotaan, onko mulla mitään järkevää hyökkäystä nyt. Voisin hyökätä nyt täällä Pathbreakerilla tietenkin. No, Pathbreakerilla se on 7-5 trample, niin varmaan voi jonkun ihan hyvän hyökkäyksen tässä saada aikaiseksi. Jotenka ajetaanpa sillä. Kun mä oon toi Righteous Blow tossa kuitenkin. Miksi noin teki, koska noihän on keskenään pairattu, niin tämä tarkoittaa sitä, että kun mä saan tuon familiarin hengiltä, niin toi tulee kuulemaan sitten kanssa. Nyt sehän käy. Elikkä tehdään sitten 4 ja 3, niin molemmat kuolee sieltä. Tuolta nyt sitten vähän kasvaa toi defangattu tyyppi, mutta se ei haittaa mitään. Elikkä ensi vuorolla nyt sitten varmaankin voitan melko helposti. Pillar of Flame siihen. Joo, no se meni sitten exileen se. Mut sillä on enää 5. Jaa, sillä on enemmänkin näitä Pillar of Flame. Noitahan se on pihtaillut sen. Selvä. Mutta... Guys of Fire. Mielenkiintoista. Ei sillä olekaan mitään plankkoja ollut kädessä. Ainakaan niin paljon. Lair 12 näyttää. No sitten meni Blessings of Nature, olisi ollut varmaan ihan hyvä, mutta sitähän se ei saa. No nyt tuli sitten Restoration Angel, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että mä pystyn antaa unblockablen jollekin näistä äijistä, koska mulla on Midwest Protectorilla nyt 2 kertaan antaa protectionin. Eli tehdäänpä sitten niin, että joo, tästä voidaan säkällä vielä nostaa toi Druid Familiar. Eli ensin tuosta Midwest Protector. Tuo on 6-6, sille annetaan. Protection punaiselta,
Sitten Restoration Angelillä blinkataan tuo Protectori. Ja annetaan vihreitä. Tuo blinkataan. Sitten sieltä saadaan tuolle protectionille taas päästään laputtaa. Bondataan, ei tarvitse katsoa sitä koko ajan. Protection greeniltä. Noin. Sitten vielä valiantti. Sheltering Ancient. Eli miten jos mä nyt tästä pysyn ajaa? Ajan sen kahteen ja hyökkään kaikilla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Blokkeria. Tää ajan sen kahteen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hyökkääjääkin. Että... Mutta mun on kaksi raittiusblouta ja Sheltering Ancient täällä. Elikkä... Kannattaa ajaa kaikilla. Mun tos kuitenkin edelleenkin blokkereita vielä. Sanotaan sitä kuitenkin tota lifea, kun verran mä nyt en voi tota targetoida sillä, koska sillä on protection greeniltä, mutta mä saan kuitenkin 5 lifea sitten. En tiedä, onko sitten kaverille kuin Greater Hoof Behemothi siellä pakassa. Se ei blokaa nyt millään, onko sillä joku foki? Ei kiinnostanut vaan. Selvä. No tommonen kamia oli sitten siinä. Siellä on paljon Pillar of Flameja. Parit tommoset. Vampyyrit ja... Guys of Fireakin oli 2 kappaletta. Kuinka paljon mä tästä viisastuin? No viisastuin sen verran tästä ainakin, että... Taas pistetään tää Endless Tomb sisään, koska sillä ei ole lentureita kauheasti. Ja todennäköisesti Chalice Strike tulee olemaan ihan hyvä. Ja ehkä lisää lihaa. Pathbreaker Wurmi vaan tyllysti pakkaan myös. Ja turhia koretteja on varmaankin nyt sitten nää, jotka kuolee niihin Guys of Fireihin. Sheltering Word. Ehkä mä otan sen nyt pois tästä näin. Vaikka se on ihan hyvä sitä poistoja vastaan, mutta mä nyt otin tän Shallow Striken sisään ja otan mieluummin se sitten pois. Tuo ei oikeastaan tee mitään ja ehkä sitten yksi Kais Trappersi kun ton Pathbreakerin tilalta pois. Tai sitten yksi tämmönen 2-1. Okei, tehdään noin. Mikä tää on hyvä tämmönen sideaus sitten.